menee, mutta Henry hakee hyökkäys. Lyypallot. Ziegler ajaa päädystä, laittaa levyn kautta pallon pussiin ja vielä urabasketille virhe. Ottelun avauspisteet Kori Häänen Zieglerin toimesta. Benson Ziegler kolmosessa. Ziegler kolme pinnaa. Kuvittaa pallonluhallin Kori. Vapaaheitossa kuitenkaan mies ei ole aivan erinomaisesti tällä kohdalla onnistunut. Vain 58% kun Ziegler rannikolta rannikolle. Ja kolmen pisteen heittäjä. Nakuttaa kolme pinnaa, kun Ziegler ajaa Korille. Korkealla kaarella lähtee floatteri ilmaan, mutta puhtaasti yhtä tukkia keskustan. Ziegler vastaa Niemi. 10 sekuntia hyökkäysaikalla. Ziegler helposti pääsee keskelle ja leittää pehmeästi puoli huupin sisään. Lanskalan kanssa, mutta huolimaton syöttö, jonka lukee Casey Benson. Benson, Ziegler, Ziegler, kaksi pinnaa. Ja Christian Palotia joutuu osoitteeseen, kun Brands taistelee siellä levypallosta, mutta ei hänkään onnistu Korin teossa. Ziegler työntää nopeasti palloa etukentälle. Ziegler kaksi pinnaa, urabasketille virhe. Rannikolta rannikolle, levypallo tilanteeseen. Dillard, Ziegler on vauhti päällä ja Ziegler kaksi pinnaa. Kysyy siellä sinne meidän tuomareilta ja näitä näyttää tuomareilta. Kolmoset menneet sisään, kun Benson kokeilee kolmosta, rauta menee ja levypallo taistelun voittaa lopulta Benson. Ziegler taituroi, kaksi pinnaa ja urabasketille virhe. Ray Ziegler, rautoihin kuitenkin menee Martinin levypallossa. Ziegler vastaan Vanringa, Ziegler hakee sinä vauhtia ja Ziegler helposti kaksi pinnaa apupuolustusta. Ziegler on menettää pallon, saa kontrolloitua kuitenkin pallon, hyvin pyörähtää ja kaksi pinnaa. Trey Ziegler pallo pysyy kotijoukkueella, kun Greenin kolmonen ohi. Ziegler levy pallossa ja minuutti jäljellä. Ziegler takaa tulisi Brown, Ziegler loppuun asti jälleen rannikolta rannikolle Trey Ziegler. Kun Thomas sortuu harasyöttöön Dillard Kristossa. Dillard maan kautta syöttöä Ziegerille ja Kurihalle vastaavasti sitten hyvä vaihe päällä. Hakee vielä Thomasille syöttöä, mutta jälleen siinä Brunsille menetys. Kurihat toisessa päässä ja Ziegler kaksi pinnaa ja vielä Salper lyö Ziegleria päähän ja siitä Ziegler and one.